No mulla on tässä koeajossa tämmönen Nissan Leaf Tekna-varustuksella. Tää on Leafin uusi malli. Ja vertaan tätä vähän edelliseen korimalliin kanssa, joka ja tässä mä huomaan kyllä aikamoisen edistysaskeleen, että tää on kyllä aika paljon lähempänä ihan perusautoa. Et monta kertaa mua vähän suoraan sanottuna joissakin sähköautoissa, mitkä on selvästi pienempi, niin häirinnyt semmoinen mopomaisuus, että tää alkaa olla jo semmoinen vähän niin kuin tuhtipaketti, että täällä on jopa kiva ajella ja tällaista saattaisin ihan oikeasti itsekin miettiä, jos mulle nyt pitäisi semmoinen 40 000 autoa laittaa. No käytännössä pärjää ihan hyvin, jos sattuu olemaan oma pistoke, niin kuin mulla on, että asun itse omakotitalossa ja saa siinä tepselin seinään, niin yön ajaksi, niin seuraavana päivänä se on täydessä latauksessa ja ajan pääsääntöisesti pääkaupunkiseudulla pientä ajoa. Ja jos lähden käymään jossain Lahdessa saakka, mikä on melkein mulla nykyään pisimpiä matkoja, niin pärjään erittäin hyvin, että tää kulkee täydessä latauksessa kesäaikaa semmoinen 270 kilometriä, että jostain olen käsittänyt aikaisemmista koeajoista, että sitten kun tulee talvi ja näissä on paljon elektroniikkaa, mitkä sitä akkua syö, niin silloin se ajomatka oikeasti jäisi siihen parin sataan kilometriin. Mutta jos mä nyt oikein muistan, niin se edellisen korimallin Leaf niin kulki ehkä semmoinen 150 kilometriä täydessä latauksessa. Että kyllä tällä meikäläinen pärjää jo aika hyvin. Mä antaisin tälle varmaan arvosanan 8+. Että tässä on vielä joitakin pieniä puutteita. Esimerkiksi tästä puuttuu ratin etäisyyssäätö. Ja mulle se ei niinkään haittaa. Mä oon 177 senttinen pitkä ja samaten tää penkki on vähän lyhyehkö. Niin mä pärjään kyllä, mutta mä ymmärrän kyllä vähänkin pidemmällä miehellä. Niin tuo on esimerkiksi jonkunlainen puute, mutta pääsääntöisesti niin kun ajatellen tavallisen ihmisen tarpeita, niin mä en hirveän paljon tästä enää semmoisia vakavia miinuksia löydä. Mähän en ole tietysti ajanut mitään vauhdikasta ajoa kaareominaisuuksine ja muu ne päässyt mittaamaan, mutta tämmöisen tavallisen ihmisen 50-vuotiaan seniori freelancer-yrittäjänä ajossa, niin tämä on ihan niin kuin tarpeeksi pelittävä auto.